Morjesta taas. Ollaan nyt vuorostaan Klikin studiolla. Me tehdään tänään meidän omaa introa näihin meidän videoihin. Huomattiin, että meiltä puuttuu pari semmoista läheriä, niin ajateltiin, että tehdään tämmönen vähän muotimainen kasvokuva. Innoittajana on ollut tämmönen Kevin Westenberg, kun on ennen semmosia niin kuin levyn kanssa kuvia. Hän käyttää paljon tällaista valaisua, eli päävalona on niin kuin kapea strippi just Marin kasvojen yläpuolella, ja sitten tasurina on toinen samanlainen strippi pikkusen alapuolella, vähän pienemmällä teholla. Ja täältä tulee sitten tausta korkovalot ja muuta. Ja tässä on muutama tämmöinen kikka, että saadaan näyttää se vielä niinku kivemmalta, niin me laitettiin nämä strippit niin lähelle, että se vähän varjostaa ylä- ja alareunaa. Sen lisäksi laitettiin vielä ihan tämmöinen normaali niinku tuuletin, mikä näkyy tässä kuvassa. Ja vielä siihen laitettiin tuulettimiin tämmöinen niinku ledi, sininen ledivalo, joka aina vilkkuu sieltä ja tuo lisää vielä sellaista meininkiä. Eli kuottiin niin tuulettimen läpi, siinä vielä ledivalo vähän vilkkuu, tummat raidat ylös ja alas tulee valoista, ja sitten itsessään tämmöiset kivat catchlight-valot tulee silmiin. Ja näin syntyy muotivideo. Vieläkin voi olla ylemmän. Joo. Nyt oli ihan sikä hyvä, vielä kerran.